Moi, tämä on mun sivu. Sen nimi on Best Bike. Sen tarkoitus myydä hienonäköisiä pyöriä, erilaisia merkkejä, esimerkiksi Cooper, Pashley, Pelago ja Taurus. Sivun rakenne on samanlainen koko sivustossa. Tässä sijaitsee logo, joka on tehty GIMP-ohjelmalla. Oikealla puolella on menu ja linkkejä eri sivuille. Vasemmalla puolella aina sijaitsee kuva, otsikoita. Jos sivulla on alasivut, tässä on linkkejä alasivuille. Ja myös aina vasemmalla puolella on artikkeli ja erilaiset linkit myös eri sivuille, tai jos asiakas haluaa ostaa pyörää tai kysyä neuvoa, on olemassa myös linkit myyjälle tai joku vastuuhenkilölle. Alhaalla aina sijaitsee alaotsikko, jossa on yrityksen osoite, puhelin, fax, email ja aukioloajat. Vasemmalla puolella henkilöt. Esimerkiksi kotisivulla tässä on 3 myyjää tai 2 myyjää ja 3 on assistentti. Jos asiakas haluaa kysyä jotain tai se tietää, mikä pyörä se haluaa ostaa, se voi soittaa suoraan tai kirjoittaa sähköpostia. Jos painaa linkki, avautuu esimerkiksi Gmail-sähköposti tai Outlook, mikä on koneella asennettu, ja tähän tulee sähköpostiosoite, myyjän sähköpostiosoite. Voidaan kirjoittaa jotain ja lahjoittaa. Kotisivu on tehty 2 eri kielellä, suomeksi ja venäjäksi. Tämä on venäläinen kotisivu. Samanlaiset nimet, mutta venäjäksi. Takaisin. Ensi sivu on pyörät. Tämä on pääsivu, jossa on 4 linkkiä alasivuille. Esimerkiksi Pelago-sivuille, Pashley, Cooper tai Taurus-sivuille. Ja tämä on pyörän merkki. Ja eka sivulla on kirjoitettu lyhyesti jokaiselta merkiltä, mikä se on, historia tai missä se sijaitsee. Ja tähän tuli myyjät on erilaiset kuin esimerkiksi pääsivulla. Ja nämä henkilöt on nimenomaan ne, kuka myy jotain. Mennään, jos asiakas haluaa katsoa Pelago-pyörät, se menee Pelago alasivulle
ja voi valitse tästä pyörä. Esimerkiksi tällä sivulla on 2 eri pyörä, Pelago Capri ja Pelago Bristol Black. Ja joka sivulla on sama rakenne. Esimerkiksi tässä on otsikko, jossa on kirjoitettu pyörän nimi, sen jälkeen sen kuva, sen jälkeen artikkeli, jossa on ominaisuukset tai jotain erikoisuus, jotain semmoista, ja hinta. Jos asiakas haluaa ostaa pyörää netin kautta, se kirjoittaa myös sähköpostia. Jos meillä olisi ihan oikea verkkokauppa, sen linkin tarkoitus olisi, kun asiakas painaa linkkiä, avautuu ikkuna, jossa se katsoo myös pyörän tiedot ja ominaisuukset ja lähettää se ostoskoriin. Mutta tämän kurssin tavoite on tehdä vain HTML ja CSS-osa. Katsotaan Peshly-sivu. Tämä on sama näköinen, mutta eri pyörät. Cooper-pyörät. Ja Taurus. Jos asiakas haluaa korjata pyörää, se painaa huolto, tulee taulukko, josta löytyy hinnat ja toimenpide, mitä täysiä. Ja oikealla puolella tiedot, 3 korjaajaa. Niiltä voi kysyä neuvoa, että onko mahdollista korjata pyörä vai ei. Asiakas voi ostaa myös varaosat tämän sivun kautta. Ja tämä on myös varaosat pääsivu, jossa on 4 linkkiä alasivuille, esimerkiksi satulat. Ja valaisimet. Renkaat. Ja lukot. Ja taas oikealla puolella yhteystiedot, joka muuttuu koko ajan. Se riippuu, mikä sisältö on vasemmalla puolella. Tässä tapauksessa on myyntiedustaja, myyjä ja korjaaja, jos on kysymyksiä. Sivustossa on olemassa myös sivu pyöräilyklubi. Jos asiakas haluaa, jos se harrastaa pyöräilyä paljon, se voi osallistua. Ja tässä on tiedot klubin koordinaattori ja pari aktiivista jäsentä. Seuraava sivu on yritys, jossa on historia ja lyhyesti kirjoitettu yrityksestä. Ja viimeinen sivu on info,
jossa on yhteystiedot, osoite, siis samat tiedot, joka on alhaalla koko ajan, mutta tässä myös on kartta ja miten päästä sinne ja missä sijaitsee myymälä ja pankkitunnukset. Tämä oli mun sivu. Kiitos. Moi.